Ja tää on sitä aikaa pois melonnasta. Tää on sitä aikaa, kun hanhet lentää sekavaa ympyrää eri korkeuksilla. Ne itse asiassa ne tsekkaa ja harjoittelee sitä, että on aika ruveta lähtemään. Eli ne vetää ympyrää tuolla aina sen mukaan, että mistä ei tuulee, ja sitten menee hetken aikaa taas aurassa ja sen jälkeen ne sitten taas vaihtaa suuntaa. Osaltaan ne etsii vielä laiduntamispaikkoja. Hanhethan tarvitsee nurmea kanssa. Mutta siis toi on niinku ihan puhtaasti harjoittelu. Ja joku viisas väitti, että se johtuu huomattavan pitkälle myös siitä, että täällä on niin paljon nuoria lintuja joukossa. Eli perhekunnat liittyy näihin eräällä tapaa, en mä tiedä miksi niitä kuuluu, koska mä näen tällä hetkellä 3 hanhiparvea, mitkä pyörii ympäri. Tuolla suunnassa ja tuolla suunnassa. Jossain vaiheessa ne yhdistyy. Ja sitten me saadaan nauttia niistä 300 linnun, 500 linnun mega-auroista. Menee hulluna huutaa ja itse asiassa kohtuu sen korkeasti, vaikka ne lähtee tekemään matkaa. Mä en sit ihan tarkkaan tiedä myös sitäkään, että esitteleekö ne niinku toinen toiselleen noit pikkuparvia. Ja sit jengi rupee liittymään sitten joko tuttaviin porukoihin, mistäs minä tiedän. Tai sitten todetaan, että toi on tarpeeksi iso poppo, mennään niitten mukaan, niin ollaan paremmassa turvassa merikokkia vastaan. En minä tiedä, mitä ne ajattelee. Mut siis kuulemma perhekunnat muuttaa yhdessä, eli äiske ja iskä muuttaa kakaroittes kanssa. Ja ne tekee tätä ympyrää pyörimistä osaltaan ehtiäkseen parempaa tuulta päättääkseen tuossa. Kuka siellä sitten päättää? En minä. Näyttää ihan sinkku Finnairin kone. No en minä tiedä, se Finnairin valkoinen lentokone lentäisi niiden hanhiparven läpi. Mut niin lienee jokunen kilometri syvyyssuunnaseroon ja hyvä emmän jälkeen myös korkeudessa. Noi kyllä lentää aika korkealla tällä hetkellä. Ja ne tekee tuommoista nousevaa spiraalia. Elikkä kyllähän ne niin kuin kannattavaa ilmavirtaa etsii myös siellä samaan aikaan. Mut joo, siis tosiaan viisamat väitti, että toi on pääsääntöisesti harjoittelua. Vähän samaa, mitä minä teen nyt. Sitä mä vaan mietin, että kuinka paljon tosta kaakatuksesta, mikä tosta porukas kuuluu, niin tuksiin, kun vanhemmat huutaa, että sä nyt saatanan kakara opi ja ei sinne päin. Levitä siipäs oikein kulma. Vai johtuuko se siitä, kun ne karjuu siellä kanssa, että voi vittu, mä oon ihan paska, mä en koskaan selviä tätä muuttumatta. Mut. Tätä toimintaa näkyy tähän aikaan vuodesta, ainakin täällä päin Suomeen koko aika, ja sitten jossain vaiheessa ne yhtäkkiä häviää. Ja mulla on vettä päässä. Ihan sama. GoPro stop recording. Nyt ne rupee saamaan, en mä päässyt tässä hanhiaiheesta pois. Nyt ne rupee saamaan tota auraas kuntoon. Elikkä ne hiukan jälkeen jääneet. No joo. Elikkä kun siellähän on niitä sivuauroja ja muita, niin siellä on muutama aura, ehkä 10 linnun, mitkä pyrkii tuohon pääauraan kiinni. Nehän tekee niitä sivuhaaroja kanssa sinnekin. Mutta tuossa niin kun näkyy tällä hetkellä, että se auran malli aaltoilee koko aika. Ne ei niin kun saa, no, näyttää siltä ihmisen silmiin. Et ne ei saa niin kun sitä lentonopeutta ja rytmiä nyt järjestykseen sijaan. Ja nyt se rupeaa leviämään suoraksi. Ainakin tässä kulmassa katsottuna. Ja nyt se ajoo 2 osaan, 3 osaan. Ja nyt sen jälkeen, nyt ajoo koko perkele parvi. Nyt ne vetää taas kaikki sen perhanaan palloon ja aloittaa ton ympäri pyörimisen. Mä en ole koskaan tullut ajatelleeksi sitä, että kuinka paljon ne joutuu harjoittelemaan. Siis edellytykselle toi on harjoittelu.
että saa sen homman toimimaan. Mä oon vaan aina miettinyt sitä, että se on niin syvälle koodattu siihen niitten perimään. Että ei niitten tarvitse. Niin vaan tulee yhtäkkiä sisäinen pakko ja sit sen jälkeen lähdetään menemään ja kaikki tietää suurin piirtein niin kuin eräällä tapaa paikkas siinä aurassa ja kaikki tietää mihin ollaan menossa. Ja tästä tietysti päästään siihen, että mun ymmärtääkseni hanhet talvehtii kohtuullisen isolla alueella. Onko hanhet samalla tapaa kuin jotkut pahuksen sääsket, kalasääkset ja jotkut muutkin, vissiin muuttohaukatkin. Onkohan hanhet niin kuin paikkauskollisia sen talvehtimisessa kanssa? Et ne menee aina niin kuin samalle seudulle sit odottamaan kevättä. Vai onko se sitten ihan kiinni siitä, että mistä päin tuulee ja kuinka kovaa tuulee ja mistä päin matalapaine tulee ja sitten ne sitten ajautuu. Mihin ajautuu? En tiedä. Täytyy varmaan googlettaa. Mulla on semmoinen tunne, että siis ylipäätäänhän toi lintujen muutto puuhan, niin hiukan sitä mekanismia tiedetään. Ja tiedetään, että siihen vaikuttaa maanmagneettikentät ja monet muut asiat. Mut silti se on niin kuin mun ymmärtääkseni vahvasti niin kuin hiukan mystiikkaa, siis mystinen edelleen, miten se homma perimmiltään